Joo, 1212, onko mikki päällä? Joo, eli mä nyt haluaisin kertoa tässä mun skitissä niistä periaatteista, minkä takia mä teen räppiä. Mä en henkilökohtaisesti pidä alkoholijuonista ja enkä tietenkään käytä huumeita, enkä polta tupakkaa. Ja tuo peinttaaminen, se ei kuulu minun mielestä hip-hopiin, se on sellaista kahtujen töhrintää ja siitä vaan työllistetään turhaa ihmisiä ja minun mielestä niin kannattaa piirtää paperille vaan jos haluaa piirtää tai hienoja kuvioita. Ja tietenkin mä haluaisin kiittää Jumalaa, koko mun perhettä, kaikkia mun kavereita ja tuttuja, jotka on ollut mun apuna. Ja vaikkei muu oo välillä uskottu mun kavereinakaan keskuudessa, niin tsekatkaa tää setti, että katsotaan nyt mihin mä pystyn. Peace out. Cruiseri 2002. Silloin ennen kun olin pieni, niin muuttui mulla mieli. Aloin työstä rap-lyriikkaa ja Äänekosken mainetta sanailemalla puolustaa. Ja kaikki meni hyvin, kunnes mulle paljastui salaisuuksista syvin, että haaveeni on olla räppäri. Työstä sanoista siltaa, aamusta iltaa. Vielä tänäänkin kuulen irvailua TY-kuulista, mutta tulet lukemaan huulista, ettei kysellä tuulista, vaan suoraan uunista tuo sanotukset nää, ja voin vaikka täräyttää ne sun nenäs alle, mata lalle, et mua kuitenkaan saa, nousen aina vaan, kuten Phoenix tuhkasta, nyt saat kuulla uudesta uhkasta, ja sanon väreillä, koska olen TYK, pistän rimiä kuun joka makuun, jaot suhun kaikille, jotka mulle naukuu. Nyt jatkossa tsemppiä säädä, se on mun taktiikka, rap-lyriikkaa, pitää mut mukana ja tuttu tukena, ottaa vaikeuksissa. Et ikinä saa unohtaa elämässä merkitystä, ystävyyttä, rakkautta tai omaa vakautta. Joku tiedä jauha, ketto, roskaa, mitä? Potaskaa! Kaikille räppäreille kehotan, ettei luovuta vaikka vaikeeta. Kovasti kestetty on myös Jenkeissä, sekä lännessä että idässä. Jengi viat hännissä. Ei lämmitä se muiden sydäntä tai äitiä ja isiä, jos lapsitellaan sodassa. Tilannetta auttamassa pitäisi olla väkeä, senhän tyhmäkin jo näkee. Sillä pian ei jää enää mitään käteen, jengitahan toisia vaurioita ja myöhemmin häpeä. Mitä oon tehnyt? Mutta mä haluun lohduttomia auttaa, joka raukkaa. Kun se oli TYK, pistän riimi jatkuun, joka makuun ja jauhot suun kaikki, jotka mulle naukuu. Suomeksi skriivan riimejä fiinejä, välillä oli sanat korjattu perällä, mut nyt on kyllä ihan uudella erällä. Pahoinpoikien pitäis pelätä, kun hilun riimi piipessä isku päällä ihan joka säällä. Näin on, joo. Usetti! Teho! Esko! Yleisö saa mitä haluaa. Kuin dynamiitti iskee kalabaliikki, vaikka stereossa soi. Raita nimeltä antiikki, pura kuin piikki, ravistelee kuin niitti, selvä sana samoin kuin hitti. Joo, hiljais elolle sanon goodbye, sanoja paljon. That's right, jälleen sanoja sanottavana, lauseita lausuttavana, rytmiä rimmattavana, plus tämä teillä huomattavana. Tsekataan. Mä annan yleisölle mitä ne haluaa, panen parasta. Sehän sujuu sillä vaan, kun teille tuotostaa. On aina toisen perään uutta vuorossa uudestaan. Saa tulee sullekin tiedostaa ja terjehuttaa, kun meikä on kuvioissa. Aina pitää osata odottaa uusia käänteitä, luottaa että selviää. Leveä kuormaa välillä kannetaan, siitäkin selviää, kun kortit oikein pelataan. Luetteloista auttaviin numerotiin selataan ja lopuksi relataan. Tätä on tosi se duunannut, enkä taas olisi fuulannut, pannut perätöntä huu kiertämään. Ees lomilla muuta usräppiset miettimättä jää, sehän sujuu jo melkein itsestään. Eli anna kun kerron pari faktaa, ne saa sut matkaan. Toiset mun se on loppuun kuunnella jaksaa, toiset taas mulle valituksen faksaa. En kuitenkaan ole sanojeni vanki, ei pysäty korkeakaan lumi hanki. Mutta välillä kysytään, hei jätkä, mikä sua vaivaa? No hoppari housut, pois raivaa! Mä en ala kaivaa verta nenästä, menikö jakeluun? Mä en sorru makeiluun, Pausaa. Mä
annan yleisölle mitä ne haluaa, panen parastaa. Sehän syy sillä vaan, kun tuo tostaa. On aina toisen perään uutta vuorossa uudestaan. Sen tulee sullekin tiedostaa, ettei riehuta, kun meikä on kuvioissa. Yeah. Alkuralla ei ikinä ole helppo, silloin jää, kun on kohtu heikko. Se ei saa kuitenkaan lannistaa, vaikka jos puhutte faneista. Yksin positiivinen palaute, eteenpäin, ilman rajaa voit käydä tismajaa. Ikinä en aio kilpailla kenenkään kaa. Voimat hyvät yhteen, maalis rauha, ei kantanut kaunis. Sehän on selvä kaura, aura on välillä paikallaan. Kun meillä on negatiivisen palautteessa uppo tarvinnota, pitää omaa juttua, älä anna haukkuja nyt ja sattuu. Tavoite tästä. Realistisesti, elämässä, joo. Mä annan yleisölle mitä ne haluaa, panen parastaa. Sehän syy sillä vaan, kun tuo tostaa. On aina toisen perään uutta vuorossa uudestaan. Sen tulee sullekin tiedostaa, ettei riehuta, meikä on kuvioissa. Yeah. Chillaa. Hei. Esko. Tää mikkiä päälle. Ai, sorry. Asentelu elämässä itse. Tuli tästä tantereelta sotilaan silmin kärventää, kun toisella dementtiä vanhuksia näiventää. Tuli jos sen hädän huudon kuulen, huudatko mulle vai kuuluuko luulen? Kaupungin nuoret Lapinkulla kädessä hyörii, kohta sitten sairaalan listoilla pyörii. Kyllä huumepises on vilkas, kun oot korkea, ajatus ei oo kirkas. Joo. Mennään eteenpäin, mennään vaan. Elämän arvo on osalle unohduksissa. Vinako lääke? Kysyn vaan, onko elämä krapulassa mukavampaa tai vedättekö narkkarit pilveen huviksen vaan? Mä en sitten tiedä. Kaikki vaikuttaa elämään tavalla, jota pystyy kumittaa. Virkovalta taistelee vääryyttä vastaan, nyt joka päivä kissien määrä kasvaa. Laukaus tappaa vaikka jahtaa ja ihminen tuskissaan parahtaa. Vankilassa joku elinkautista istuu ja toivon lapsen näkemisestä lukistuu. Australiassa tuhopuolta ei riehu ja metsä palaa ennen kuin kukko kiehuu. Mielisairaalassa asiakasta riittää, stressi kiittäessä siitä, työt painaa päälle. Opiskelut ehkä jättää jälkeen, mutta ei kannata liikaa sillä päätössä särkeä tai saa katsoa, kun järkiminen lähtee. Lähtee seuraat ja teet miten sekin. Lääkkeiden yliannostus auttaa sut unohtaa, mut sit kohta elämässä menettää kokonaan. Mutta hyvin voittaa ja risukasan huominen koittaa. Aloittaa ehkä paremman päivän, hyvin pois huolen häivän. On monia syitä elää, jos ei käytä itsensä peitsen telää. Herää todellisuuden uuteen maailmaan, jos ei kävellä janossa tai eletä pelossa. Mennään eteenpäin, mennään vaan. Elämän arvo on osalle unohduksissa. Vinako lääke? Kysyn vaan, onko elämä krapulassa mukavampaa tai vedättekö narkkarit pilven huiksen vaan? Tsemppiä mukaan, elämässä helpolla ei selvi kukaan. Mutkia tulee matka, mut siitä ei saa lannistua kukaan. Ylitse pääsemätöntä estettä ei ole luotukaan. Ei estä vuorikaan tai pudotus suorinkaan. Yeah. Kuunnelkaa nää samplet. Lähdin lyrisen matkan, enkä varmasti paikallani patkaan. Mitä kuulet mun biisissä on mielessä ja varustan sen vielä omalla kielellä. Välillä sitä kuulee hoppaneen haukkumista, jos tuut pikkukaupungista ei sillä ole attituudia, suuria sanoja ja pieniä tekoja. Ei ole hyvä kombinaatio, formaatio mun oma. Harri myös se ei teistä tarpeeksi sama. Ei mulla ole omaa studioa, mut luulen, että en tarvitse sitä toteuttaakseni tätä kuvioa. Välillä täytyy hiljentyä, että omat kuviot alkaa selventyä. Rohkeutta kaikille, että joudutte taistelemaan hyvästä aatteesta, että joudutte kärsiin ruuatta tai vaatteita. Annan teille saatteita kohti parempaa huomista, jonka me kaikki yhdessä pystytään rakentamaan. Laajennan visio maailmasta, josta tietää liian vähän. Tähän hetken käyn uudelleen kuin retken, jos siitä lehteen pääsee, on pian ehkä jo unohdettu emsi. Haluan kiittää Herraa, Isä Jumalaa elämästä tästä, joka lahjaksi saatiin, jengi unohtaa välillä sen kun liikoin vaatii. Miettikää nyt elämän anti, huoleton asenne on aina rikkautta. Sain ruuttaantua tavoitella väkivallalla tai sortamalla muita. Hyvyys lähtee sisältä tai se peritään äidiltä ja isältä. Rasismia vastaan käydään koko ajan taistelua. Kohtelu on huonoa, en kunnioita tai kuntioita, jota ei hyvyys kiinnosta. Yeah.
hyvä, jos tuttuja riittää tai perheestä välittää. Välillä elämän tahti yllättää ja pysäyttää miettimään. Ala-asteella mulle naurettiin mun rap-puheista. Nuhteista kuitenkin opin pitämään pintani. Ehkäpä he lukevat joskus levyni hinnan, kun se on listalla hyvin rinta rinnan. En tee biisi siksi, että oisin kova tai että niitä soittamassa ois Radio Nova. Tiedän mitä teen, vaikka saankin välillä takkin. En lähde pakomatkalle suoraan Lappiin, enkä samahda rattiin alkoholin takia. Cover-biisellä en mennä kunniankenttiin niittää tai usko kilti siihen, että fane riittää. Se minkä kommenttinsa viittaa, se on huomenna radiossa. Journalistit vaan kiittää. No joo, kyllähän meitsellä sanottavaa on. Enkä sano tätä siksi, että saisin jonkin lehden palkinnon. Runon on monien hankala liittää tähän, mutta sähän taisit tietää sen jo. 5x5, haluan answeri siis. Joten please, hän sai viisastelee ja sillä kerskailee. Voisin mäkin tehdä aremmin, mutta en halua katua kuinka aika valuu. Tää on mun paluu, rap-bisnekseen itsekseen. Yeah, Rohkeutta kaikille, jotka joudutte taistelemaan hyvästä aatteesta tai joudutte kärsiä ruotta tai vaatteita. Annan teille saatteita kohti parempaa huomista, jonka me kaikki pystytään yhdessä rakentamaan.